aloitetaan Windowsilla Linux Mintin asennus. Aivan kuin ensimmäistä kertaa yritetään säilyttää Windows tämän asennuksen tyypin ansiosta. Ensimmäisenä kannattaa tehdä seuraava liike. Mennään selaimella osoitteeseen https ja s2.kautta/vitti-ainen.com. Täältä löytyy kaikki ohjeet, Linux Mint-asennus suomeksi tästä. Ja tää kannattaa tulostaa. Olen tulostanut sen nyt valmiiksi. Ja lähdetään seuraamaan tätä ohjetta. Elikkä ensimmäisenä ladataan Linux Mint.comista, josta linkki löytyy tästä, mutta jos sen painaa mieleen, niin se on https://www.linuxmint.com. Sieltä löytyy nämä asennus-ISO tiedostot. Tästä löytyy heti kuvia näistä eri versioista, mitä Linux Mintissäkin on. Ja otetaan täältä Download ja All Versions, niin nähdään yleiskuva. Ja ensimmäisenä 19.3 versio Trisia löytyy tästä. Mennäänpäs tuosta linkistä eteenpäin. Siinä on 3 erilaista desktopia, eli työpöytäversiota, eli graafista käyttöliittymää. On uusin, monet pitävät tätä hienoimpana Cinnamon. Siitä löytyy, näistä kaikista löytyy 64-bittinen versio, joka on uusiin koneisiin, ja todella vanhoihin sitten vielä löytyy 32-bittinen versio. Itse olen tähän Mate-versioon mieltynyt. Se on ehkä ainakin ollut vähän simppelimpi, mutta nopeammin toimiva, ja ainakin se on minun mielestäni vakaampi. Tästä nähdään, että 2 gigabittiä tää vie tää iso tiedosto, ja sitten täältä näkyy, että mistä päin maailmaa löytyy tämä sama tiedosto. Ja nyt heti ei Suomesta löydy, mutta aika nopeita on esimerkiksi Saksasta ollut tämä Netcolon, ja tallennetaan se. Ja täältä nähdään, että tallennus on menossa. No, tässä on aika paljon aikaa, luppuaikaa, joten ladataan se ja katsotaan sitten, että mitä sille tehdään.
No niin, nyt meillä on Linux Mint 19.3 Trisia Mate 64-bittinen isotiedosto ladattuna. Ja no mikä se tämä sitten on? Don't forget to verify your ISO. No katsotaanpas. Elikkä täällä on neuvottu mitenkä voit varmistaa, että sait juuri sen isotiedoston sellaisena kun se on alkuperäisenä netissä. No niin, klikataan 19.3 ja täältä löytyy tällainen SHA 256 Zoom Text. Ja täältä löytyy nämä niin sanotut tarkistussummat eri isotiedostoille. Eli se on toi tossa. Ja nyt täytyy ilmeisesti Windowsissa, en ole kokeillut tätä, niin mennä tänne ja katsoo, että löytyykö täältä komentokehote löytyy. Ja nyt vilkäs kyllä katsotaan missä se voisi olla. No se on downloads. No mennään CD. Downloads isolla. Ja dir. Ja löytyy muun muassa tämä. Jaa, katsotaanpas. Se ei ole täysin vielä tullut. Tuottua. No niin, nyt meillä on ladattu Linux Mint 19.3 Mate 64-bit iso ja Verify iso linkistä linuxmint.comista löytyi ohjeet, miten sen voi myöskin Windowsissa verifioida, eli tarkistaa, että se on varmasti oikein tullut, ja siellä neuvottiin laittamaan menemään CD-komennolla samaan hakemistoon, mihin se on. Ja tämä pätee Windows 10 samaan hakemistoon, missä se on sijaitsee tämä iso tiedosto komentokehotteella. Mennään CD-komennolla ja kirjoitetaan cert util välilyönti --hashfile välilyönti Linux Mint ja sitten tabilla saa sen loppuosan tuosta Windows 10 osaa sen täydentää ja sitten perään välilyönti isoilla SHA ja 256 yhteen ja enteri, niin se pitäisi antaa check-summan eli tarkistussumman. Se kestää hetken laskea. Se on iso tiedosto. No niin, nyt se tuli. Ja
se voidaan nyt verrata täältä Linuxmin sivustolta. Eli valitaan Linuxmin.comista tämä Verify ISO ja otetaan täältä se versio, mikä on ladattu. Verify your ISO siis täältä 19.3 ja nyt pitäisi löytyä ne checksummat täältä jostakin. Täällä on vaan how. Joo, se on tämä SHA256sum.text ja sieltä löytyy eri versioille. Ja nyt pitäisi verrata sitä, onko sama tämä tarkistussumma kuin täällä näyttää olevan. Ja muuta ei sitten tarvitakaan tässä vaiheessa. Meillä on se tuolla nyt ja mennään tänne Bittiainen.comin asennusohjeisiin Linux Mintille. Ja seuraava vaihe on tässä ladata Rufus Exe. Täältä linkistä löytyy, mistä sen saa ladata, mutta mennäänpäs, asennetaan se nyt. Tämä on siis se ohjelma, millä voidaan polttaa tämä USB-tikulle ja lataa ja viimeisin versio ja otetaan tämä ensimmäinen tästä. Tallenna tiedosto. Se ei pitäisi kestää kovin kauaa. Se on valmis jo. Avataan kansio. Ja kaksoisklikataan tähän Rufus 3.9 Exeen. Sen pitäisi asentua. Sallitaan tämän sovelluksen tehdä muutoksia tähän laitteeseen. Kyllä. Se oli viimeisin versio. Eli ei tarvita tuota päivityksiä. Ja se asentuukin tähän heti. Ja se voidaan jättää nyt auki tuohon ja tehdään vielä, mennään, tätä voi antaa olla auki ja pienennetään vaan tuo. Tässä on nämä Ruvuseksen sivut, suljetaan se ja me luetaan tätä ohjetta eteenpäin, niin täältä näkyy, että jos halutaan pienentää tai tehdä muutoksia eri kovalevypartitioihin, niin kaikkein nopein se on tehdä asentamalla toiselle USB-tikulle Gparted distro, joka on tällainen työkalu distro. Ja täällä
linkki meni tänne Distrovatch.comiin, mistä löytyy peilisivustot lataukseen tai sitten myöskin niin, Gepartenin kotisivut, mutta mennäänpäs nyt tonne peilisivustot lataukseen, niin katsotaan sieltä. Katsotaan miten täältä löytyy. Otetaan toi tästä kohtaa Download Gpardet Live AMD 64 iso. Ja katsotaan lähteekö lataus käyntiin. Nyt lähti, eli tallenna tiedosto. Ja se oli näin nopeasti downloadattu. Ja ei se vielä ole tullut kokonaan. Katsotaan täältä selaimen latauskohdasta, että milloin se on lataantunut. Tää ei ole kovin iso tiedosto. Nyt sanoo, että 4 minuuttia jäljellä. Ja tällä on siis tarkoitus polttaa toinen USB-tikku, jolla voidaan sitten käsitellä kovalevyn partitioita, jos tarvitsee jättää Windows, joka on kokonaan vallannut kovalevyn, eli siellä on suoraan kaupasta ostettu Windows-kone, jolle Windowsin partiotioille ei ole tehty mitään, niin tämä on hyvä apuväline siihen. No niin, nyt on vaihdettu tikku ja tällä kertaa varmistettu, että se on FAT32-systeemillä, eli vastaava kuin kaupasta suoraan ostettu, vaikka tämä sisältääkin tiedostoja, mutta ne voidaan tässä tapauksessa, ne ei ole niin tärkeitä, etteikö niitä voitaisiin poistaa. Eli avataan Rufus. Kyllä sallitaan. Ja nämähän kaikki toimenpiteet tehdään administraattori-ominaisuudessa. Eli Windows 10 on kirjauduttu tunnuksella, jossa on administraattorin oikeudet, eli järjestelmänvalvojan oikeudet. No nyt tämä löytää tämän Sony tikun, 16 gigabitin tikun. Hyvä juttu. Äsken kun tikku
oli Linuxille formatoitu, kokeilin eri tikkua, niin Windows ei tietenkään tunnistanut sitä. Ja sen takia on oltava tarkkana, että tässä ylärivillä on nimenomaan se tikku, jolle on tarkoitus asentaa. Äsken meinas mennä Windowsin päälle. Eli tarkkana pitää olla. No niin, sitten levy tai iso levykuva. Ole hyvä ja valitse. No, tämä on levy tai iso levykuva. Ja se valitaan nyt sitten tällä kertaa tää Linux Mint 19.3 Mate 64-bittinen iso kuva. Täälläkin lukee iso kuva avaa. Ja osin tyyppi. No, tästä nyt en ole aivan varma, että kumpa tämä pitäisi olla, mutta MBR on aina aikaisemmin toiminut. Se on vanhempi, tämä GBT on tämä uudempi UEFI-tyyli. Mutta tässä koneessa ei ole Secure Boot päällä, joten käytännössä se on sama kumpi käsittääkseni. Kohdejärjestelmä BIOS tai UEFI, okei. Ja sitten aseman nimi, se on sama Linux Mint 19.3. Eli tämän tikun nimeksi tulee se. Ja tiedostojärjestelmä FAT32 oletus. Ja ei muuta kuin painetaan aloita. Kyllä. Ja kirjoita isokuvana. Suositellaan. Niin kaikki tiedostot laitteessa Sony 16X E, eli 16 gigabit. Siitä voi verrata, että se on 16 gigabit tikku ja 16 gigabit tässä poistetaan. Jatkaaksesi toimenpidettä valitse OK. Muussa tapauksessa peruta OK. Ja nyt se luo sen ja kopioi tiedostot. Muitakin kuin Rufus, esimerkiksi Etzer-ohjelma, joka on minulle vähän oudompi, mutta löytyy netistä kyllä näitä aivan kelvollisia iso tiedostojen poltto-ohjelmia, mutta Rufus on osoittautunut monilla hyväksi työkaluksi, mutta Etzeriäkin voi kokeilla. Sitä oli jossain noissa Bittianen.comin ohjevideoissa, taisi olla englanninkielisessä, niin sitä oli neuvottu käyttämään, mutta siinä ei tainnut olla näin tarkkaan sen käyttöä neuvottu. Ja kun näin isosta USB-tikulle kopioimisesta on kysymys, niin ehkä kannattaa odotella vähän aikaa vielä sen jälkeenkin ennen kuin sulkee konetta, että kun tämä ilmoittaa, että se olisi kopioinut, mutta se saattaa edelleen tehdä hetken aikaa töitä, vaikka se ilmoittaa, että 100% on kopioitu.
joten kannattaa olla rauhallinen tässä. Okei. Se on valmis. Suljetaan. Ja nyt tämä näyttääkin, tämä käyttis, että Windows näyttää myöskin, että siellä on nämä Linuxin asennustiedostot kyllä löytyy täältä. Suljetaan ja oliko se täällä Windows 10:ssäkin, että missä on poista tämä laite turvallisesti. Poista Storagemedia, poistetaan nuo. Ja ilmoittaako tämä hetken päästä, että sen saa poistaa ja no ei näytä mitään tulevan, ilmeisesti kaikki on kunnossa. Ja nyt poistetaan tämä tikku ja voidaan jo laittaa tämä tikku ja tämä ei menekään oikein tähän. Täytyy laittaa tänne taakse. Noin. No niin, nyt tämä lukikin sitä. No niin. Nyt lopetetaan Windows. Windowshan saattaa tässä vaiheessa sanoa, että päivitä ja sammuta. Tässä se kannattaa laittaa päivitä ja sammuta. Ja siellä nyt on joku sovellus, sammuta siitä huolimatta, luultavasti. Sammuta siitä huolimatta, minä laitan nyt. Gepard-aiheeseen vielä. Nyt pitää puhua hiukan Linuxin käyttämistä filesysteemeistä eli tiedostojärjestelmistä. Linux Mint asennetaan yleensä ext4, nykyään ext4 tiedostojärjestelmälle eli filesysteemille, ja tuossa Gepardin ollessa käynnissä sen voi formatoida sillä ext4 systeemiksi, partitioksi sen partition tai varaamattoman alueen formatoida ext4ksi. Se varaamaton muodostui siis, kun Windowsin C-osiota, esimerkiksi C-osiota pienennetään niin paljon, että Linux sinne mahtuu. Se on mahdollista asentaa myöskin niin, että sitä ei etukäteen formatoida, vaan käynnistetään Linux Mintin asennus ja valitaan sieltä sellainen asennusvaihtoehto, että se asennetaan varaamattomalle alueelle.
siinä saattaa olla, että joutuu menemään sinne alemmas niissä vaihtoehdoissa, jossa määritellään se asennus, minne se asennetaan. Ja saattaa olla, että siellä joutuu tekemään sen formatoinnin, mutta muistaakseni yleensä se, jos ei se löydä Linuxille muuta tilaa, niin se ehdottaa, että asennetaanko sinne varaamattomalle ja tekee sitten automaattisesti sille X4 tiedostojärjestelmän. Tämä välihuomautus tuohon aiemmin nauhoittamaani videon tälle kohtaa. Jatketaan. No niin. Nyt näytetään Dellin asennus seuraava vaihe. Eli taas uudestaan. Eli puutetaan keypartet tikulta, joka on aikaisemmin tehty USB-tikulta. Ja näytetään, demonstroidaan sen toiminta. Ja katsotaan mitä tää sanoo. Eli tikulle on asennettu keypartet distro, joka on työkalu distro, eli jakelu, joka löydettiin sieltä Distrovatch.comista. Ja laitetaanpas nyt oikea näppäimistöasetelma, eli se on QWERTY näppäimistö. Okei. Ja suomalainen. Okei. Ja standard. Ja vielä siitä pitää laittaa 07 kai, eli suomen kieli. No. Okei. No laitetaan toi 0, eli continue to start access to use keypartet automatically, eli automaattilla mennään ja siihen tää aukaisee suoraan keypartelin. Ja nyt mulla on täällä 2 NTFS-partitiota, jotka ovat siis Windowsin käyttämiä. Windows on nykyään aina NTFS-partitiolla. Sitten mulla on asennettu tänne jo aikaisemmin tuo Linux Mint, mutta demonstroidaan nyt tää NTFS-partition. Elikkä käytännössä jos tässä olisi pelkkä Windows, niin siellä olisi pelkkiä NTFS-partitioita.
eli osioita. Ja silloin tästä katsotaan, että se on Dev SDA2, toi isoin NTFS-partio, se valittaisi tosta. Ja sitten otetaan tästä, eli muuta valitun asion kokoa tai siirrä sitä. Näin. Ja sitten tästä voitaisiin pienentää sitä. Näin. Eli ihan hiirillä vetämällä. Mutta ei kuitenkaan pienemmäksi kuin 32 gigabittiä. Eli 32 000 gigabittiä. No, pienentää sitä ihan vaan hivenen verran, niin nähdään muuta koko tai siirrä. Jos se toteutetaan, niin, ja sitten se varoittaa osioiden muokkaus voi johtaa tiedostojen katoamisen, on suositeltua ottaa varmuuskopio tiedostoista sen jakamista. Mutta ollaan nyt rohkeita ja laitetaan tää apply, eli heti toteutetaan se. No nyt se kutistaa sitä. Minä laitoin ihan hieman, että tää menee nopeammin, mutta siinä se vaatisi isomman tilan kutistuksen, että se Windowsina tai Windowsin supistamista, että Linux mahtuisi siihen, mutta demonstroidaan nyt tää vaan tällä kertaa. Eli siinä on nyt noin 1 gigabyten pienennys kysymyksessä. Nyt tämän pitäisi suht nopeasti mennä. Ja tämä toimenpide tehtiin sitä varten nyt tässä demonstraatiossa, että voidaan todistaa, että se toimii sen jälkeen, kun Windowsin käynnistää seuraavan kerran, niin se rupeaa tarkistamaan levyä ja sen jälkeen, kun sen levyn tarkistuksen antaa mennä läpi, niin se Windows sen jälkeen toimii normaalisti. Ei pitäisi kestää kovin kauan tää näin pieni, mutta jos se on tositilanteessa, kun kutistetaan useampi 10 gigabyteä, että saadaan se Linux mahtumaan sinne, niin eli suosittelisin, että 16 gigabyteä vähintään pitäisi olla tilaa Linuxille, mieluummin enemmänkin, eli kannattaa melkein kaikki varata sille, jos sitä tosi käyttöön laittaa, niin mitä jää, eli Windowsin 32 gigabytestä jäljelle, niin no niin, kaikki toimenpiteet valmistuvat onnistuneesti, sanotaan tässä. Mitäs muuta? Yksityiskohdat ja close. Sinne tuli tuollainen varaamaton pieni osio. Mutta nyt jos olisi supistettu enempi, niin se nimenomaan tälle varaamattomalle osiolle sitten olisi asennettu se Linuxi.
Eli Linux Mint tässä tapauksessa, tai mikä tahansa Linux sama kaavan mukaan. No nyt mennään ja opetetaan Gpartit ja mennään Exitillä. Pitäisi lähteä tuosta. Eipä lähde. Pitäisi kaksoksitella. Ja shutdown. Rebootkin olisi voinut laittaa, mutta laitetaan nyt shutdown. Ja no niin, se ei kestänytkään sen enempää. Se oli aika nopea shutdown ja sitten poistetaan tikku tästä ja nyt mennään tuonne ihan normaaliin bootiin. Ja nythän tässä on siis Linux Mint 19.3 ei ole asennettu ja Windows oli alun perin tällä koneella ja nyt katsotaan mitä tapahtuu kun Windows bootataan. Ja sen pitäisi kysyä, että mitä tehdään tai ehdottaa sitä, että tarkistetaan kovalevyt ja partitiot, eli osio. Ja sitten sen jälkeen sen pitäisi käynnistyä, katsotaan mitä se tekee. Windows ei nyt mitään valita tuosta operaatiosta, ainakaan toistaiseksi. Mutta ilmeisesti tarkastaa nyt sitä, koska tuossa pyörii toi pyörylä. Ja tämän koneen salasanoja muistaa, että se sanoo vaan valmistellaan Windows ja sillä päivityksiä 30% valmisella katkaisen virtaa tietokoneen. Tää on ihan normaalia Windowsin herjaa, eli se ei paljon herjailu siitä ollenkaan, kun on pieni toimenpide tehtiin. Ja nähdä, että pyytääkö se laittamaan koneen uudelleen käynnistyksen. Eli tässä on nyt 94% valmis. Katsotaan. No niin, nyt on Linux Mint 19.3 iso, sillä varustettu USB-tikku nyt tässä Dellin Latitudessa ja pistetään myös virrat päälle. Ja tää Delli näköjään vaatii, että joka kerta mennään BIOSiin ja laitetaan USB Storage Device kohtaan kursoria, painetaan enteriä. Eli tässä oli sellainen asetus. No niin, sitten Start Linux Mint. Ja tää bugi, bugi, minkä se nyt ilmoittaa tuossa, niin se on ilmeisesti Dellin BIOSin vanhuutta, eli tätä ei ole päivitetty, enkä rupea päivittämään. Normaalisti kun
sitä käyttää, niin sille ei ole juurikaan merkitystä. Ainakaan tällaisessa kevyemmässä käytössä. No niin, sitten nyt on buutattu USB-tikulta. Täältä näemme, että mulla on nyt kiinteä verkkojohto päällä. Se on kaikkein yksinkertaisin, ei tarvi mitään asetuksia. Ne Wi-Fi-asetukset, VLAN-asetukset voi tehdä myöhemmin, mutta täältä kyllä löytyy näitä. Eli jos on pääasiassa tarkoitus käyttää sitä vain Wifillä niin, ja asennuskin sitä kautta, niin täältä pystyy asetukset sitten määrittelemään, mutta se on nopeampi täältä kiinteän verkkojohdon kautta, joten olkoon nyt se. Ja sen voi myöhemminkin laittaa ton Wifin päälle sitten kun se on asennettu, se on yhtä helppo kuin tässäkin vaiheessa. Sitten vaan install Linux Mint kuvaketta painetaan ja mennään nuolinäppäimillä. Ilmeisesti mennään nuolinäppäimillä. Joo. No niin, lähti menemään. Sitä piti ensin kiireellä vähän klikata siihen, että se aktivoitu. Ja täällä lukee ihan Suomi ja sitten jatka. Ja mä oon yleensä laittanut tämän suomalainen näppäimistön, mutta tuossa toisessa videossa joku sanoi, että Win-näppäimiä. Tässähän on Win näppäin olemassa, niin miksei sitten tämä suomalainen perinteinen ei kuolleita näppäimiä, sillä voi määritelläkin, että mitä niillä näppäimillä tehdään, jos siellä on sellaisia, muistaakseni niin, mutta kokeillaanpa nyt tällä. Ja uskotaan, että se toimii ja jatketaan. Tuossa oli myöskin se, että sitä olisi voinut tunnistaa. Eli tunnista näppäimen asettelut, se olisi antanut kokeilla, että löytyykö kaikkien näppäinten symboli eli merkki. Sitten asennetaan kolmannen osapuolen ohjelmisto, näytönohjelmia ja Wi-Fi-laitteistoa varten sekä flashia, MP3-tiedostoja ja muuta mediaa varten. Tämä kannattaa Linux Mintissä, se on hyvin toimiva ollut. Kannattaa valita tämä, jollei ole ihan periaatteessa sillä kannalla, että kaiken pitää olla avoimia ohjelmistoja. Eli mutta mennään tällä. Asenna kolmannen osapuolen ohjelmistot. Ja jatka. Se tuossa tarkisti, mitä täältä löytyy. Ja nyt ensimmäisenä se esittää, mulla on vanha Linux eli 9.11 Tessa. Niin tämä sanoo, että poistetaanko se ja asennetaan uudelleen. No, mulla ei oikeastaan siellä ole mitään. Eli tämä varoittaa, että tämä poistaa kaikki käyttöjärjestelmät, tuon vanhan Linux Mintin sovellukset, asiakirjat, valokuvat, musiikit ja muut tiedostot. Sitten nyt kun on tämä seuraava vaihtoehto on tyhjänä levyä asenna Linux Mint, sitä ei kannata missään nimessä käyttää, jos kerran nyt on Windows ja se aiotaan säästää se Windows. Sitten täällä on vielä
käytössä jokin muu vaihtoehto, niin sitä voi, kunhan on vähän kokemusta enempi, niin käyttää. Siellä on tässä nyt erikseen partitio, homepartitioja, joten olisi mahdollista säästää vanhat asetustiedostot ja mitä siellä homepartitiolla on. Eli käyttäjien tiedostot voisi sillä, mutta tässä nyt ei ole muuta käyttäjiä kuin minä, eikä siellä ole mitään, niin valitaan yksinkertaisesti tämä ensimmäinen. Ja asennan nyt. Tallentaako muutokset levylle? Jos jatkat alaluettelut, muutokset kirjoitetaan levylle. Muussa tapauksessa voit tehdä itse lisää muutoksia. Varoitus: tämä tuhoaa kaiken tiedon poistamistasi levyosioista ja niistä levyosioista, joihin olet määrittänyt luotavaksi uuden tiedostojärjestelmän. Okei. Jatketaan, luotetaan, että Linux Mint on älykäs tässä suhteessa. Sijainti, no se on Suomi, eli Helsingin aikavyöhyke. Tässä vaiheessa se jo tunnisti tuon toisenkin näytön. Ja sitten ja tässä tapauksessa ei ole syytä salata kotikansiota. Sitä yleensä ei kotikäyttäjä tarvitse, mutta jos on arkaluonteisia ja ei halua varmistua, mutta jatkossa se voi tuottaa toi salaaminen ongelmia, eli se ei välttämättä aina ole hyvä vaihtoehto. Vaadi salasanan sisäänkirjautumiseen, se on ihan hyvä vaihtoehto Linuxissa ja ei ainakaan niin helposti unohdu toi salasana. Ja ei muuta kuin jatka. Ja sitten tässä Linux Mintin asennus näyttää näitä inforuutuja samalla kun järjestelmää asennetaan. Eli niitä voi tutkia varsinkin jos on ensimmäisellä asennuskerralla, niin sieltä voi löytyä ihan mielenkiintoista asiaa.
tästä voi kelata näitä, jos näitä Windows-ohjelmia, mutta yleensä Linuxissa kannattaa ensin selvittää, mikä on paras Linux-ohjelma, joka on saatavissa vastaavan tarkoitukseen. Yleensä se toimii paljon paremmin, mutta on kaksi tapaa, jolla jotkut tai jolla Windows-ohjelmia voi käyttää. Tämä kevyempi tapa, joka usein on ihan riittävä tällaisissa niin, jolla toimii aika monet ohjelmat kuitenkin. Se vie vähemmän koneen resursseja, on tämä Wine eli Wine, joka ei kuulemma ole emulaattori, mutta kuitenkin se pyörittää Windows-softaa. Se tekee .wine-nimisen piilotetun hakemiston, jolla on eräänlainen vale Windows-hakemisto tai hakemistot ja C-asema. Ja pystyy sillä tavalla huijaamaan Windows-ohjelmia, että se toimivat sitten. Sitten toinen on enemmän resursseja vaativa ja vaikeampi aloittelijalle on asentaa VirtualBox esimerkiksi. Näitä on muitakin. Eli virtuaalikoneohjelma, jolla voi narrata sitä asiakas eli guest käyttöjärjestelmää, eli sille voi asentaa, määritellä ensin minkä verran tämän fyysisen koneen resursseja annetaan virtuaalikoneelle ja sitten sille voi asentaa vaikka Windowsin tai jonkun muukin, jos haluaa kokeilla eri Linuxia, niin sen alle voi asentaa niitä ja käyttää sitten. Ne toimii käytännössä Linuxin tässä Mintin ikkunassa sitten. No sitten tässä kerrotaan muokkaa työpöytää, no sitä voi monin tavoin muokata. Ja se on suhtkoht helppoa, kun pääsee jyvälle. No sitten ohjelmien päivitykset. Siinä on päivityssysteemi, jota käyttämällä kone pysyy ajan tasalla. Ja löytyy myöskin sitten netistä apua Linux Mint-aiheista. Ja Suomessa on Facebook-ryhmä, Linux Mint Suomi Facebook-ryhmä, joka on erittäin hyvä ja siellä kerrotaan kyllä vastaukset kysymyksiin, vaikka se olisi vähän muukin käyttöjärjestelmä, jos se on Linuxi, niin vastauksia kyllä saa. Se ryhmä on julkinen, mutta kannattaa melkein liittyä siihen ja pääsee itse laittamaan kysymyksiä sinne. No niin, asennus on valmis. No niin, tässä voi jatkaa testaamista tai käynnistää uudelleen nyt. No, käynnistetään nyt uudelleen. Ja se varmaan sanoo heti kohta, että remove installation medium, eli USB-tikku pois. Sama olisi USB-tikun, siellä on voinut käyttää DVDtä, mutta
fosfeettikova on se